Jaha, huomua. Maanantai huomua ja hyvää viikon alkuun. Nää tässä Kanada-Saksa erätaavolla, niin postia on yksi kiiri, iso kiiri, big letter on tullut. Katsotaanpa se. Tänne se lähtee tuo kesla pois. Iso kesla lähtee pois tuo. Niin kuin oli puhekin jo talvelle. Pois. Katsotaanpa, mitä on big letterissä isossa kirjassa. Tuttu mies on laittanut pohjaa. Jaha. Terve metsämän, no terve vaan. Tässä sinulle kaksi valokuvaa kit-autosta. Minä tykkään sinun videosta, jatka samaan malliin. Hyvää kesää sinulle ja Otto isälle ja kissoille Muru ja Markki. Tervesin Timo Tolonen Suomussaari. Nimen sanon, koska Timo omalla nimellään on tuolla YouTubessakin. No, kiitoksia Kaimalle ensinnäkin ja hyvää kesse. Siinä on on se hienon näköinen kyllä. On kaksi maalla. On se hienon näköinen kyllä. Tuo keulatekkö on tuossa on tuo minun, niin tuo keulatekkö on erinäköisin. Kiitoksia Timolle ja tosiaankin sinne terveeseen sinne Suomussalamelle ja hyvää kesse Timolle ja kaikille muillekin suomussalamelaisille. Että tämmönen maanantain aloitus tänne, mukava maanantais aloitus. Mutta nyt kohta sitten palataan. Tätä kirjoittessa on siis viimeinen erätaukos. Menin sanoa Suomi ja Kanada, mutta tuo Saksa ja Kanada pelissä. Tasapeli on nyt. Saksa et Kanada 2-2. Jännä, tiukka tullut tuo kolmas erä olemaan. Että itse toivottavasti Saksa voittaisi, että toi tekisi niin kuin tavallaan yllätyksen. Mutta tätä kun luette tai kuuntelette, niin tiedätte jo mitenkään käy. Mutta itse asiassa minä voisin oikeastaan tähän niin nauhoittaa sitten vielä päätteeksi sitten niin sähköiskuja se on penkissä. Niin päätteeksi nauhoittaa, mutta mitenkään käy. Niin katsottaisiin porukalla sitten tulokset. Maanantai aamu. Niin ottakee vähän aikaa. Katsotaan tuo peli pois ja peli koveen. Minulla on vain kädet hikoa. Joo, mutta otetaan tuo tulos ja katsotaan sitten. Spekuloidaan vielä. Suomi tosiaankin tipahti MM-kisoista pois. Itse kyllä autin, että on Suomi. Ja monet muutkin on otti, että Suomi olisi pärjännyt paremmin. Yleensä se on ollut, että se konttoo tullut niitä epäonnistumisia tuossa alakusarja pelissä. Ja sitten niin kuin, koko ajan niin parannoo sitten juttu. Nyt se ei oikein niin toimina, vaan se sitten, sitten viimeistely ei onnistanut. Niin. Mailipaikkoja oli hirveästi silloin Kanadaa vastaan, mutta mihin ei mennä sisälle yhtä kiekkoa. Maali. Ja se on nyt porukka. Maali. Kiekko. Joo. Tehdäänpä sillä tavalla, että spekuloidaan vielä sitten kisaa tulosta hetken kuluttua. Eli nyt on
No kuuttaisikinhän tuo, mutta katsotaan nyt tuo peli. Isän kanssa isäkin on tuossa valaaville, niin katsotaan. Peli. Niin tuota tehdään sillä tavalla. Niin spekuloidaan sitten kisan, että mitenkä pitäisi, mitenkä olisi pitänyt pelata. Minkä takia näin ei pelattu. Der Spiegel. Joo, olisi aika yllätys, jos Saksa voittaisi. Mutta toivoisi oikeastaan tuommoisen tavallaan altavastojen voittoa toivoisi. Saksan puolella siinä mielessä. Joo, katsotaan. Kohta myös enää. Na. Lai. Na. Oh, niin käy Saksa hävisi. Eli Kanada voitti 4-2 jääkiekon maailmanmestaruuden. Saksa kyllä hyvin pelasi, mutta Kanada oli just sitä parempi. Kanada oli parempi. Ei voina mitään. Se on tuonne Saksalle tuli virheitä, jotka sitten makso. Paljon. Maalia meni. Ei tullut maalia. Kanada sai sitten vasta isku. Ei sille voi mitään, niin sinne käypäin välillä. Jätijäkki. Tulipahan katsottua. Ihan tuo aika pitkään näytti, että Saksa voi oikeasti niin vielä olla hyvinkin mahdollisuuksia. Mutta sitten jossain vaiheessa näkyy, että nyt Kanadaseen lähtöön nyt menemme. Sitten saa maalia, niin eihän sinä sitten ennen jätijäkki. No ei voi mitään, kun onnea Kanadalle vuonna. Toki myös Saksa teki hyvän tuloksen. Ja sitten Latvia tietysti vielä. Latvialle vielä niin onnittu pronssimitalista, joka oli iso saavutus eilen. Joo. Ei kun kaikille vaan viikon loppua kuin alakua. No maanantaa uaa.